Voimaa. Nopeutta. Galaksit räjähtää ja Keinonen laskeutuu rankaisemaan kaikkia. Luurango nousee haudoistaan, Keinonen vapautuu raudoistaan. Tuomiopäivä on tuomiopäivä, on Keinosen nimipäivä. Pääkallot halkeaa keskeltä, kansakunnat ylistää Perttiä. Tuomiopäivä on tuomiopäivä, on Pertin nimipäivä. Vitalliset vaeltaa kaduilla, vaeltaa kun ei irtoa. On tuomiopäivä, on tuomiopäivä, on Pertin nimipäivä. Nopeus. Luurangot nousee haudoistaan, Keinonen vapautuu raudoistaan. On tuomiopäivä, on tuomiopäivä, on Keinosen nimipäivä. Tuomiopäivä, on tuomiopäivä, mikä?